Minun nimeni on Marja-Leena Weissman. Mä olen syntynyt 7.7.44 eli viimeisenä sotakesänä tuolla Savitaipaleella ja ihan savusaunassa. Eli mä oon 68-vuotias. Asun täällä Kouvolassa ja olen muuttanut tänne tuolta Helsingin seudulta 2004. Tämä on mun kotiseutu eli lapsuuden maisemissa. Leivon tosi usein, koska mä leivon erilaisiin yhdistyksiin ja tykkään leipoa, tykkään laittaa ruokaakin, mutta leipominen on aina ollut mulle semmoinen mieliharrastus. Ja silloin aikoinaan, kun mä vielä olin töissä ja ehkä varmaan nytkin, niin sit kun mä oon stressaantunut, niin mä leivon. No niin, ruvetaan tekemään kaneliässiä ja mulla on tässä 200 grammaa voita, jonka mä oon antanut pehmentyä riittävästi ja siihen lisätään 1,5 desilitraa fariinisokeria. Ja sekoitetaan se kananmuna hyvin tämän voi- ja sokeriseoksen kanssa. Ja sen jälkeen lisätään se toinen kananmuna. Näin. Ja voidaan lisätä jauhot ja se kaneliässien ehdoton ainesosa eli kaneli. Ja mä sekoitan tämän 1 teelusikallisen leivinjauhetta tänne jauhoihin, että nämä kaneliässät nousee hyvin. Ja lisäksi mä sekoitan näihin jauhoihin myöskin tämän kanelin ja 2 teelusikallista kanelia. Ja nyt ruvetaan sitten sekoittamaan edelleen tätä taikinaa ja lisätään tänne vähän kerrassaan nämä jauhot. Ja sekoitetaan aina välillä, että jauhot menee tasaiseksi tänne voin ja sokerin ja kananmunien joukkoon. Näin. No nyt tää taikina on sitten valmis. No niin, nyt mulla on ollut tää taikina jääkaapissa muutaman tunnin, jolloin se on vähän kovettunut, koska voi luontaisesti tietysti kylmässä kovettuu. Ja nyt voidaan ruveta leipomaan niitä varsinaisia ässiä. Eli mä otan tästä pienen osan tästä taikinasta. Tässä vaiheessa tarvitaan sitten jauhoja, joten mä oon varannut ihan tavallisia vehnäjauhoja tänne näin. Ja ruvetaan tekemään tästä semmosia ässiin tarvittavia pieniä tankoja. Ja sitten leikataan semmosia ehkä 80 sentin pituisia paloja näistä tangoista. Ja sen jälkeen niistä muotoillaan se ässä. Näin. Koska kaneliässä, niin se pitää olla toki ässän muotoinen. Nämä ässät sitten laitetaan ihan kohta niin leivinpellille. Otto menee pois. Muotoillaan ne ässäksi. No niin, nyt meidän on ensimmäinen pellillinen kaneliässiä on valmiina ja nyt me pannaan se uuniin. Uuni on laitettu noin 200 asteeseen, vähän uunista riippuen, mutta 200 on ihan hyvä. Ja pannaan nämä ässät tänne uuniin ja semmonen reipas 10 minuuttia, niin se on siinä. No niin, eiköhän meidän ässät on nyt valmiina, niin otetaan ne pois uunista. Ja valmiita on. Ne on vähän paisuneet ja paistuneet kauniin ruskeiksi. Siinä on meidän kaneliässät. No niin, tässä nämä meidän kaneliässät nyt on ja täytyy vaan maistaa, että miltä se maistuu.